Edellisessä videopostauksessa kerron ryöstön uhriksi joutuneesta vanhuksesta, joka ei suostunut tottelemaan, pelkäämään eikä vihaamaan ryöstäjäänsä. Tällä kertaa haluan nostaa esille vastaavanlaisen tapauksen, jossa on väkivallattomuuden voimaa käytetty esimerkillisellä tavalla, mutta nyt valokuvan muodossa. Tämä kuva on otettu Pekingissä 5. päivänä kesäkuuta 1989. Edellisenä päivänä oli taivaallisen rauhan aukiolla tapettu satoja, ehkä jopa tuhansia opiskelijoita, jotka olivat olleet siellä jo viikkoja vaatimassa lehdistönvapautta, parempaa hallintoa ja korruption vähentämistä. Panssarivaunukolonna oli poistumassa taivaallisen rauhan aukiolta, kun tämä tuntemattomaksi jäänyt mies oli kävellyt vaunujen eteen ja sai ne pysähtymään. Ensimmäinen panssarivaunu yritti kiertää hänen vasemmalta puoleltaan, mutta hän siirtyi siihen eteen. Sitten oikealta ja hän siirtyi siihenkin. He jatkoivat tätä absurdia tanssia jonkin aikaa, kunnes pysähtyivät paikoilleen useiksi minuuteiksi. Tämä video on nähtävillä YouTubessa ja suosittelen sen katsomista. Vastaavanlaisia tapauksia, tosin hiukan vähemmän huomiota saaneita, löytyy eri aikakausilta eri puolilta maailmaa. Tsekkoslovakiassa Neuvostoliiton miehittäessä maata tapahtui esimerkiksi itäisessä Bohemiassa tapaus, jossa kyläläiset muodosti ihmisketjun sillalle ja esti tällä tavalla neuvostopanssarivaunujen etenemisen. Panssarivaunut odotti 8,5 tuntia, kunnes lopulta luovutti ja kääntyi takaisin. Yhdenkin tämmöisen tapauksen olemassaolo todistaa, että väkivallattomuuden voima on olemassa. Ja meidän ei suinkaan tarvitse jättää tätä todistelua yksittäisten tapausten varaan, vaan esimerkiksi Nonviolent Action Database on listannut näitä tapauksia yli 800. Se, että näitä esimerkkejä on paljon, ei kuitenkaan tarkoita, että väkivallattomuuden voima toimisi aina ja kaikkialla ja automaattisesti. Syksyllä 2013 katsoin BBC:stä uutisia Kairosta, jossa oli meneillään mielenosoitus. Siellä oli mellakkapoliisia pamppuineen ja kilpineen, mielenosoittajia keppeineen ja kivineen, ja siellä oli kyynelkaasua ja ihmisiä juoksenteli eri suuntaan. Sinne kuvan yläreunaan ilmestyi panssarivaunu, joka ajoi väkijoukkoa kohti. Yksi mielenosoittajista lähti etenemään kohti panssarivaunua ja sen saavutettuaan pysähtyi kädet pystyssä sen eteen. Ja pienen lyhyen hetken oli hyvin samanlaisessa asetelmassa kuin Pekingissä vuonna 1989, mutta sitten kuva pysähtyi. Toimittajat sanoivat, että he ei näytä enempää sen takia, että tämä mies ammuttiin siihen paikkaan. Väkivallattomuus ei siis ole mikään jippo tai kikka, joka toimii aina ja kaikkialla automaattisesti ja sen käyttäjä selviäisi ristiriitatilanteesta kuin ristiriitatilanteesta voittajana. Tämmöisestä ei ole kysymys, vaan kyse on voimasta, joka toisinaan toimii ja joka toisinaan ei toimi. Tällä tavalla tätä voi rinnastaa helposti väkivallan voimaan. Myös väkivalta toimii joskus ja joskus ei toimi. Kaikille meille on selvää, että väkivaltaa käyttävä taistelija tai armeija voi olla sen voiman käytössä tehokkaampi tai vähemmän tehokas. Ja tämä pätee myöskin väkivallattomuuteen. Tämä nostaa esille joukon kysymyksiä, joihin väkivallattomuustutkijat pyrkivät vastaamaan. Ensinnäkin, missä historiallisissa tilanteissa tätä voimaa ollaan käytetty. Toisekseen, koska se on toiminut ja koska se ei ole toiminut. Ja minkä takia se joskus on toiminut ja minkä takia se joskus ei ole toiminut. Minkä takia tämä mies Pekingissä sai pysäytettyä panssarivaunut ja selvisi siitä hengissä, mutta mies Kairossa ei siinä onnistunut. Tai jos katsotaan laajemmin, minkä takia Filippiineillä onnistuttiin väkivallattomassa vallankumouksessa vuonna 1986, mutta 3 vuotta myöhemmin Pekingissä siinä epäonnistuttiin. Ja kolmannekseen, miten me voitaisiin sekä yksilöinä että yhteiskuntana kehittää tätä voimaa, tulla sen käytössä paremmaksi ja jalostaa sitä yhä suuremmassa määrin vaihtoehdoksi väkivallalle.